Kenet lähdetään kahtomaan seuraavata sähkötupakkia, ja tämmönen tuli nyt testi Evic VTC Mini. Tämän näköinen modia. Tiedä paketissa nyt ei ollut kuin tämä modia ja sitten latuuri. USB-kaapeli. Ja sitten tuli Target Tank. Ja tässä tanki ja tankin kanssa siinä tuli sitten varalasia ja tiivisteitä ja sitten teillä on ja sitten yksi vastus mukaan. Ja tankissa on yksi vastus sitten paikalla valaammin. Ja tämä on pienkokoinen modi. Että ei oo oikein näppärän kokoinen. 1.8650 akku on tässä ja tuota se tullut tuohon ja se on tämmöisellä magneettiluukulla. Tää ei tarvi mistään muualta ruuvalla sitä. Ja tankki on nyt tuossa kiinni. Ja tuon näköinen se on nyt tankin kanssa. Valakone mukava. Oikein mukavan näköinen valakosena. Pakettina. Niin tässä tankissa nyt nämä vastukset, ne on tämän näköisiä. Ja niissä ei ole sitten sitä pumpulia ollenkaan. Näissä ei ole pumpulia ollenkaan sisällä, että nämä vastukset on keraamisia. Ja tuota niihin käyttöikää pitäisi olla paljon pitempi. Netistä mitä nyt on katsellut tietää, niin kuin kuukkavennissa saattaa kestää tämmönen. Sitten noita kahta nappia, noita pientä nappia. Vähän värissä ja tuo johtuu nyt kamerasta, kun se tuo värissä, mutta se nyt haettu, niin noista kahdesta kun painossa on noista pikkunapista, tää vähän aikaa pohjassa, niin silloin se menee näppänlukko. Ja sitten kun uudestaan pitää pohjassa se agi. Ja tuo näyttö on hyvä, kun se on tommonen iso, aika iso kokoinen. Se leikki. Ja siinä näkyy nyt kaikki mitä perustiot, mitä nyt yleensäkin. Watit ja voltit ja ohmit ja tuota puff. Tuo puff taas nyt olla se, että montako henkosta tällä on veetty. Ja tuolla näkyy tietenkin akkupalakki. Jos iso nappi 1, 2, 3. Tuolla ruppee vilkkoja ja tänne saa sitten niinku elikkä tuonne saa niinku lämpö. Pystyy lämpöpuolella ajamaan. Temp, onko se nikkeli tuo, titanium. Ja tuo otettelo, olisiko se steel. Tuohon lämpöpuolelle minä en ole ikinä oikeastaan koskenut, että minä olen näillä tavallisilla vaan mennyt ja tuota 0.9 ohmin keraaminen vastus on nyt kiinni tuossa tankissa ja se on toinen taas on 0.2 mikä siinä tuli mukaan. Siinä on vissiin suositus, että sitä pitää ajaa just sillä lämpötilapuolella. Minä en ole niin siihen lämpötilapuolelle perehtynyt, että mikä mitään millä nyt erot on. Mutta katsotaan. Oh! Oho! Kylläpä! Kylläpä antaa hyvin hyvin vonkua tämä vehe. Vähän sitä vittu nääkkä tän ennen mittas saatana. Kyllä täytyy sanoa, että antaa hyvin eikä ota yhtä niinku ei ryvitä tai muuta. Että ei oo kyllä tämmösiä valaamisvastuksia ollut vielä kerrottu, että eihän mitä mulla on niitä valaamisvastuksia on salaa, että sä ollut, en sitä oikein sanonut mitään irti. Ei voi muuta sanoa kuin, että 5/5. Ja elektrosapu tosiaan lähetti mulle tämä. Ei voi muuta sanoa kuin, että on 5/5 laite.
että tätä elektrosavun kotisivulta katsotaan nyt, niin siinä näkyy nyt tuo runko. Eli se maksaa tuo modin runko niin 62,90. Ja tuota... Tämähän on kato 60 wattia ollut ennen. Tuo näet valikokin erinäköinen niin kuin tässä, että tämä on nykyään valaamis. Elikkä tämä on nykyään valaamis, niin tuota päivitetty tuohon 75 wattiin. Siellä kun lukkaa, että tämä on päivitetty tässä uudella ohjelmistolla 75 wattis, niin se on tehty ainakin mikä mulla tuli valaamis jo. Se on valaamis 75 wattinen, että ei sitä tarvitse päivitellä. Ja tässä on sitten tämä tankki. Se maksaa 31,50. Elikkä minähän käytin nyt videolla tätä keräämistä kantalvastusta 0,9 ohmia. Ja toinen on se nikkelivastus.